täällä on tuttuja kasvoja paikalla. Mun täytyy sen verran kertoa, että tää on mun synnyn kaupunki, kotikaupunki. Ja mun isän kotitalo oli tossa Keponkadun alkupäässä, niin tää on temmelis paikka, minä mun pienen poikana leikki. Tässä oli peltoa. Tää on niin pyhä paikka tämä, kun tulee tähän puhumaan, että mä oon niin herkkä, että saattaa vähän tulla ikkun pillahduksia, mutta ei se haittaa. Joo, kotiin tänne Lähdessä, niin Jeesus sanoi mulle, että oot tänäänkin perusteellinen. Ja mä haluan tänään kertoa vähän enemmän tästä, mitä mun elämässä on ollut ja mihin suuntaan ollaan kaikki menossa. Ja nyt ei ole epäilystäkään siitä, missä ajassa me eletään. Että me ollaan nyt lopun ajan päivissä. Meillä on sitä raamatullisia todisteita, mutta Jumala puhuu myös profeettojensa kautta. Kiitos Jaakko, Simo ja Maarit tuo. Jumala, mulle on tuo vaimo. Mä kerron pikkusen siitä, kun 40 vuotta sitten sain autokortin ja sitten sain hankittua ensimmäisen auton ja sitten ajelin täällä ristiin rastiin Seinäjokia. Sitten eräänä kauniina päivänä, niin kuin nytkin, niin koin, että mä ajan tuohon Sahallamme uimarannalle, se on tuossa Kiveheikinmäessä. Ajoin sinne autolla ja ajoin auton parkkiin. Ja siinä oli lauma nuoria pelaamassa sitten rantalentipalloa. Menin sinne sitten katsomaan. Siellä oli eräs kaunis tyttö, joka oli lisäksi tosi taitava pelaava. Ja kun hän löi sen pallon, sen verkon yli sinne kenttään, hän aina jäi katsomaan mua, että huomasinko. Ja olikohan kolmannen kerran lyödyssä pallon siihen kenttään, niin hän oikein pyörähti ympäri. Katso, että varmasti huomaan. No, en mä enää ketään muita huomannut kuin siinä samassa meidän katsemme niin kiintyneesti toisimme. Ja Jeesus sanoi mulle, että tästä tytöstä kasvaa sinulle vaimo. Ja sitten hän kertoi, että Jeesus kertoi, että hän kasvattaa, kouluttaa ja hän antaa oman ymmärryksen ja viisauden. Hän tulee olemaan kuulijainen hänelle ja kunnioittaa suuresti omaa miestä. Tästä on se vaihto. Ja rakastan todella paljon. Hienoa. Se oli sellainen kohtaaminen, että mä olin 18 ja Maarit oli hätinä 14 ja silloin jo Jeesus sanoi. Ja 25 vuotta sitten istuttiin kahvipöydässä Maaritin kanssa ja hän kertoi yhtäkkiä, hän sai näyn ilmestyksen. Siinä ilmestyksessä sitten Jeesus otti miehen syliin ja ravisteli hyvin voimakkaasti sitä miestä ja paiskasi sitten maahan niin, että tämä mies meni ihan pieniin pirstaleihin, niin kuin se saviruukku hajosi kappaleiksi. Ja sen jälkeen Jeesus oli sanonut tuolle vaimolle niin, että hän kokoaa jokaisen sirpaleen yhteen ja tekee tästä astiasti tästä miehestä erittäin vahvoin ja voimallisen. Ja sellaisen miehen, joka ei enää horju eikä huoju. Ja hän täyttää tämän astian hänen isä Jumalan rakkaudella ja hempeydellä. Sen jälkeen Maaritti sanoi, se mies olet sinä, Aki. Ja siinä hetkessä mulla meni kylmät ja kuumat väreet ja
taisi kahvitkin roiskua Linnukselle, kun Martina sellainen näkyy. Mä pidin 25 vuotta sitä näkyä sisällä, ilmestystä. Ja mä tiesin, että Jeesus ei koskaan valehtele, niin mä oon ajatellut, että miten, millä lailla, koska ja kuinka tämä tapahtuu. Ja mä oon sydämessäni pitänyt joskus jopa päivittäin miettinyt, olisiko se nyt 3 kuukautta sitten se tapahtui. Se toteutui, mutta aivan sillä tavoin, kun mä olisin osannut arvata. Hänen tavalla, Jumalan tavalla, hänen ajoituksella. Ja 3 kuukautta sitten sain sydänpysähdyksen ja en enää hengittänyt. Minä kuolin. Ja se tapahtuma muutti aivan täysin mun elämän, meidän perhe-elämän. Ja kun en ollut enää tässä mun ruumissa, olin jo hengessä poissa, niin siitä hetkestä Maaritti, jos sä haluaisit, tulisitko sä kertomaan, kun mä en siitä tiedä, siitä mitä. Sitten mä jatkan hetken päästä. Hei vaan kaikille munkin puolesta. Hei. Luotatko sä Jumalan viisauteen? Moni teistä nyökkää. Mäkin luotan. Luotatko sä siihen, että hänen iankaikkiset käsivaatteensa kantavat? On tilanne mikä tahansa. Mäkin luotan. Tiedätkö, että meitä ei ole luotu tätä aikaa varten, vaan meidät on luotu iäisyyttä varten. Amen. Kiitos, Jeesus. 18.3. Aki pyysi, että voisinko mä heittää hänet tuonne Kurikka-hotelliin Koskenkorvalta, että siellä on kädenväännön SM-kilpailut. Aki oli aloittanut uuden harrastuksen kevät-talvella. Reilun kuukauden verran käynyt tulla Jurvan urheilijoiden kanssa reenaamassa aivan uudenlaisia reenejä, mitä ei ollut aikaisemmin Aki tehnyt, että oli niin kuin, näin vaimona voi sanoa, että hyvässä kunnossa kaikin puolin. Ja se Kurikka-hotelli on pieni hotelli ja siellä on pieni parkkipaikka, että Aki pyysi, että jos mä heittäisin sinne, että sieltä ei ehkä löydä parkkipaikkaakaan. Ja vein hänet sitten sinne ja hyvillä mielin Aki sinne jäi. Ja oli sitten vähän ajatus, että jos pärjää, niin voidaan mennä meidän nuorimman pojan Aksun kanssa sitten myöhemmin illalla katsomaan niitä kisoja. Mutta asiat meni vähän toisella tavalla. Meidän perheen vanhimmat tytöt Kiia ja Lea oli edellisenä päivänä lähteneet Jyväskylään. Ja mä olin Akin heittänyt sinne Kurikkaan ja sitten tullut kotiin ja tein siinä kotitöitä ja puhelin soi. Ja tytöt soitti ja siellä oli Kiia hyvin hätääntyneenä puhelimessa ja kysyi, että onko mä siellä kisapaikalla. Mä sanoin, että en mä ole siellä, että mä oon kotona, että mä vaan heitin iskän sinne. Kiia sanoi, että kun he lähti Neijan kanssa ostoksille, niin kun Neija ajoi autoa, niin hän avasi puhelimen ja Facebookin ja sieltä tuli ensimmäisenä Livestream. Ohjelmaa sieltä Kurikka-hotellista näistä kädenväännön SM-kilpailuista. Että siellä makaa joku mies maassa ja sillä on samanlaiset lenkkarit kuin iskällä. Ja hän kuuli, kun joku kysyi, että Aki, kuuletko? Ja sen jälkeen se lähetys lopetettiin. No, mä lähdin sitten siitä saman tien ajelemaan sinne Kurikkaan. Ja se Jumalan antama rauha, mistä Jeesus sanoo, että Johanneksen evankeliumissa 14. luku 27. jae. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, älkö teidän sydämenne onko levoton, älkääkä peljätkö. Multa katosi tämä rauha.
Mulle tuli kova levottomuus ja hätäilys. Ja kun mä pääsin sinne Kurikka-hotelliin, niin siinä aulassa oli paljon ihmisiä, mutta kun Aki on tommonen iso ja aika kova ääninen, niin mä heti huomasin, että Aki ei ole tässä porukassa. Ja pyrin sinne eteenpäin, sinne salin puolelle, mutta siinä oli niitä isoja miehiä muitakin edessä ja sanoin, että tänne ei voi mennä, että siellä on tämmöinen tilanne päällä. Ja mä sitten kysyin, että kuka se onnettomuusihminen on. Ja sitten ne sanoi, että no, mikä sen tyypin nimi nyt onkaan. Joku sanoi, että se taisi olla joku Aki. Mä sanoin, että jos on Kangasmäen Aki, niin mä oon Akin vaimo, että mä haluan päästä sinne. Ja sitten he päästivät sinne paikalle. Ja Aki makasi siinä tämmöisellä korokkeella ja siihen oli ensihoito justiin tullut paikalle ja laittavat kanyyliä käteen. Aki ei reagoinut yhtään mihinkään, Aki vaan makas. Oli aivan eloton. Siellä oli aloitettu elvytys jo näiden kisakavereiden toimesta ja siellä hotellissa oli defibrillaattori, jolla oli isketty jo 2 kertaa Akin sydäntä ennen kuin se ensihoito oli tullut paikalle. Ja mulla oli siis ihan fyysisestikin semmoisia oireita, että mä olin erittäin hätääntynyt ja levoton. Mä soitin tytöille takaisin, että kyllä se on iskä. Ja tytöt lähti heti sitten ajamaan sieltä Jyväskylästä Pohjanmaalle. Tai Neija sai semmoisen rauhan sisimpään, että iskä on vahva, iskä on taistelija. Iskä selviää tästä. Ja Neija oli se, joka ajoi. Ja pian mun jälkeen siihen tuli sitten lääkäriambulanssi ja sitten he kertoi lääkärille, että mitä on tehty siihen mennessä. Ja mäkin sitten pääsin niin kuin vähän kartalle, että mistä mennään ja rukoilin. Taistelu oli kova. Mä en niin kuin tiedä mitä sanoin, mutta mä koin, että pimeyttä vastaan on taisteltava. Ja sitten mä katsoin kelloa, että tässä on nyt niinku 20 minuuttia, nyt elvytys ei ole kestänyt ja Aki ei vieläkään reagoi. Ajattelin mielessä, ihmismieli on kyllä kummallinen, että ajattelin kaikki, että jos Aki tuosta selviää, niin minkälaisessa kunnossa on. Että meillä on 2-kerroksinen talo, pesuhuone ja sauna on alakerrassa, että miten ihmeessä mä saan tota miestä rajattua sinne alakertaan, jos yleensäkään selviä tuosta, että mä pidin niin kuin selvänä, että on tullut jotakin aivovammoja tai fyysisiä liikuntakyvyttömyysvammoja. Mä istuin siihen Akin jalkojen juureen ja katsoin, kun ne ensihoidon ihmiset toimii ja se lääkäri pyysi sitten, että saako tähän nukutusvälineet, intubointivälineet ja nukutusaineet. Ja ajattelin, että kohta Aki niin kuin nukutetaan, että kun on näin pitkään tätä elvytystä jatkettu. Mä silittelin Akin jalkoja, istuin siinä hänen jalkopäässä ja sanoin, että herra, mä luotan sun viisauteen. Että nämä ihmiset tekee sen, mitä he kykenevät, mutta mä luotan sun viisauteen. Ja ajattelin, että Aksu, joka on 16-vuotias, tarvii vielä isää. Isommat lapsetkin, vaikka ovat jo aikuisia, niin he tarvii isää. Mä tarvitsen vielä puolisoa. Ja Adessa, 1,5-vuotias, tarvii vaaria. Ja sanoin, että Aki, tule takaisin vielä. Pian sen jälkeen Aki alkoi jotakin äänellä. Ei kukaan meistä saanut selvää, että mitä hän sanoi. Vähän muutamia jotakin sanoja tuli ja sitten lääkäri kysyi Akilta, että Aki, tiedätkö missä ollaan? Niin ihan näin yhtäkkiä Aki sanoi, että joo, Kurikas, kädenvääntökilpailuissa. Ihan selkeät sanat, pitkä lause. Sitten lääkäri kysyi vielä, että mikä on vointi, niin Aki sanoi, että olo on Paavo Nurmella. Mä en ollut koskaan aikaisemmin kuullut, että Aki sanoo semmoisen sanan. Kun mä kerroin Akin äitille sitten, että mitä oli tapahtunut ja mitä Aki sanoi, niin
Sirkka sanoi, että Kastu, eli Akin isä, sanoi aina sillä tavalla, että olo on ollut paalunurme. No, siinä he taisteli aika pitkään Akin verenpaineen kanssa, että se oli niin matala, että ei uskallettu lähteä vielä edes siirtää. Ja sitten he päättivät, että Seinäjoelle kuitenkin siirretään, että kun tuli hyvin tajuihinsa ja pysyi tajuissaan, että kun siinä oli vaihtoehto, että lähdetään Tampereelle aivojen viilennyshoitoon. Mutta päädyttiin sitten sinne Seinäjoelle ja tytöt oli tulemassa sieltä Jyväskylästä ja mä lähdin sitten hakemaan Aksua Koskenkorvalta ja soitin Kimille Seinäjoelle, joka on vanhempi poika. Ja me sitten tavattiin kaikki siellä teho-osaston odotustilassa ja tytötkin kerkesi tulla jo sieltä Jyväskylästä Seinäjoelle ennen kuin me päästiin sitten Akia katsomaan. Ja anestesialääkäri tuli meille sitten kertomaan tilannetta ja sanoi, että hän on nyt ottanut hoitovastuun. Hänen uransa aikana yleensä näin pitkän elvytyksen jälkeen kaikki on nukutettuna. Että Aki on täysin tajuissaan ja puhuu, että menkää nyt katsoa sitä höpöttäjää. Se oli niin tauotonta se puhe ollut, että he oli saaneet kuunnella sitten Akin puheita siinä aika pitkään. No sitten me tultiin siihen Akin huoneeseen ja oltiin Akin ympärillä koko perheen, niin Aki oli aika niin kuin semmoinen hämmentynyt, että yhtäkkiä niin kuin aivan niin kuin olisi tullut jostakin takaisin ja ihmetteli, että ettekö te tytöt justiin lähtenyt eilen Jyväskylään. Tytöt sanoivat, että joo, no Akin ensimmäinen murhe oli se, että Maarit pitää antaa tytöille bensarahaa, että kun ne tuli sieltä Jyväskylästä Seinäjoelle. Ja sitten me kerrottiin Akille, mitä on tapahtunut ja Aki kertoo teille nyt sitten, mitä hän koki. Suurin piirtein 4 tuntia meni siitä erottomuudesta siihen, että me oltiin sitten siellä tehollaakin. Joo, kiitos. Joo, tosiaan 4 tuntia oli se aika, että mä en tiennyt tästä maailmasta mitään, että mitä mä olin puhunut siellä näitä, että olen kädenvääntökilpailussa, mitä mä olen sairaalassa, mitä ambulanssimatkaa, mä en tiedä itse mitään muuta kuin silloin, kun Maarit ja lapset oli sängyn ympärillä, silloin mä vasta tulin niin kuin tolokkuun. Se on täytynyt Jeesus puhua mun kautta. Viisauksia varmaan evankeli on nyt kovasti. Mutta hyvällä tavalla, rakkauden tavalla, kun ei ne kukaan ollut. Ne oli vaan sanottu höpöttäjä. Joo, tosiaan mä jatkan siihen, minkä jäin, että kun, minkä se näky Maaritilla oli, että jokainen pirstale oli sitten pieninä paloina, niin tässä kun mä seison, nyt 3 kuukautta on mennyt, niin mä voin nyt vakuuttaa, että se viimeinenkin sirpale, se pala on nyt laitettu. Kaisin. Ja mä oon nyt valmis tähän lopun ajan saronkorjaukseen, työmiehen. Ja se on nyt alkamassa täällä Suomessa. Joo. Mä tosiaan olin siellä, läänsin kättä ja en ehtinyt huutaa Jeesusta avuksi, en äitiä, enkä Maarit, enkä ketään. Se oli salaman nopea tapahtuma. Mun nämä fyysiset silmät sulkeutuu saman tien aukesi, hengelliset silmät, ja mä näin. Olin niin kuin 2 oven edessä. Ja siinä oli kaikki sitten tehty siihen vaiheeseen, että ei enää voinut tehdä parannusta, ei voinut katua, ei mitään. Mä istuin siellä aluksi ja mä kerron teille, että kun mä istuin siinä niin kuin nyt penkillä, niin mä olin vähän niin kuin ilmassa kumminkin siinä penkissä. Ja mä näin 2 ryhmää siinä. Oli portaat, joka johti vähän niin kuin kirkkauteen, semmoinen iso ovi ja siellä oli kirkas valo, loisti sitä oven takaa. Ja toinen ovi, joka meni vähän niin kuin alaspäin luiskana. Ja se oli aivan pimiä. Ja se tila oli semmoinen, että mä kuulin kaikkien äänet ja puheet ja ajatuksetkin. Eli se oli semmoinen, mä yritän selvittää sen, mitä mä pystyn, mutta se oli semmoinen tila, että ei ollut mitään salattua.
ei voinut salata toinen toiseltamme mitään, että jokainen hetki, puhe, ajatus oli. Ja se ryhmä, mikä meni sinne pimiällä ovelle, se oli suuri ryhmä, ne niin kuin tanssi ja lauleskeli ja vähän puhui rumia siellä ja rivoja. Mä ajattelin, että onkohan noita nyt mennyt järki, kun ei ne ymmärrä, mihinkä ne on menossa. Mä tiesin, mihinkä ne on menossa, mutta ne ei tiennyt sitä. Eli ne meni iloiteen sinne. Ja kun mä olin niin kiinnostunut sitä ryhmästä, niin saman tien mun vietiin sinne oven taakse. En tiedä tänä päivänä, ottiko Jeesus mun ja vei sinne. Ja halusi näyttää sen pahan paikan. Ja se oli todella kammottava paikka. Se tuoksui semmoiselta vanhalta lihalta ja semmoiselta siellä kupli ja rikki tuoksui ja siellä oli kiruttavia huutoja. Siellä oli eräs mun nuoruuden ystäväkin. Ja siellä oli tuttuja ihmisiä ja semmoisia ihmisiä, mitä mä oon ajatellut, että nuo ainakin on niin uskovaisia, että ei ne ainakaan pahaan paikkaan joudu, mutta siellä oli. Ja sielläkin oli kahdenlaista ryhmää. Oli semmosia, jotka ei ikänä oppinut tuntemaan Jeesusta. Ei ole koskaan lähtenyt seuraamaan Jeesusta, eikä tiedä paremmasta. Ja sitten oli se toinen ryhmä, jotka oli kristittyjä ja jotka oli kääntänyt selkänsä Jeesukselle ja pitänyt halpana ja lähteneet karkuteille ja synnyttitilassa sitten tullut joku onnettomuus tai tila, että he joutuivat sitten sinne pahaan paikkaan. Ja niillä ihmisillä, jotka oli kristittyjä, niillä oli pahempi mun mielestä siellä olla näillä, jotka ei koskaan vielä Jeesusta oppinut tuntemaan. Ja mä en tiedä, onko se sitten ikuisesti sitä mitä ne joutuu siellä kokemaan. Ja tää on se, mitä mulle näytettiin. Ja siinä sitten hetkessä mä olin taas takaisin siinä toisessa ryhmässä ja mä seisoin sitten ja lähti portaat ylös, kohosi ylös ja me oltiin aivan tuota niin kuin läpivalaisu. Siinä ei tosiaankaan, siinä mentiin aralla tunnolla askel kerralla ylöspäin. Ja mä sanoin siinä takana olevalle miehelle, että mä en ole nyt ihan lainkaan varma, että pääsenkö mä koskaan tuonne oven taakse, koska mä olin justiin nähnyt sen toisen paikan. Mutta sitten me mentiin siinä hissukseen ja mies ei muuten vastannut mulle mitään. Mentiin pikkuhiljaa ylöspäin ja sitten oli mun vuoro siinä oven edessä. Niin se ovi rämmätti auki ja mun oma isä tuli vastaan. Hän on 11 vuotta sitten pääsi sinne taivaan kirkkauteen ja meidän oma poika Aksu oli silloin, oliko se nyt 5 vai 6, niin synti sen rukous Aksun kautta. Isä pelastui pikkupojan kautta. Se oli sellainen tilanne silloin isällä, että hän sai sydänkohtauksen ja joutui Seinäjoen keskussairaalaan. Ja me oltiin sitten hakemassa isää sieltä sairaalasta, niin Aksulla oli pipo sillä jännästi, se oli tuosta korva näkyvissä ja sitten isä kysyi, että minkäs takia Aksu sulla on tuo pipo, no jännästi pääsi. Aksu sanoi, että se paha mikä tuli mun suusta sisälle, kun se ei saanut syötyä, se oli kurkku niin lujaa kipiä, että kuule pappa se paha, mikä tuli mun suusta sisälle, niin se meni asketusta korvaa kautta ulos. Sitten se ajomatka, meidän isä oli niin jännä hiljainen ja päästiin sitten kotiin ja äidin kahvipöytään, niin isä sanoi, hän haluaa sitä samaa, mitä teillekin. Ja Aksu poika sai rukoon. Siellä se iskä odotti. Me halattiin, juteltiin. Ja hän kertoi sen, kun mä kysyin, miten sä voit, kun se näytti niin kauniilta. Niin hän sanoi, että olonko paunut.
Niin se on siitä tullut sitten, kun... Sitten ne jutteli, kun se Jeesus tuli siihen, ne jutteli keskenään, niin sekin oli niin ihana, kun ne oli kaveruksia. Sen verran sanoi Jeesukselle ei ollut parta, että se on se, mitä Jeesus mulle näyttäytyi, niin hänellä ei ollut partaa, mutta hän oli kuin säteilevä hehku. Hän muuttautui tästä olotilasta yhtäkkiä, niin kuin tulitikun olisi raapassu, ja hän säteili. Hän säteili sitä valoa ja kirkkautta. Ja hän tuli sitten mun luo, kun se oli ensin isän kanssa toimitellut. Hän puhdisti mun aivot siinä hetkessä, että ei sitä hapenpuutetta. Mä ymmärsin sen heti myöhemmin, kun mä sieltä, että hän teki. Ja hän puhdisti niin kuin suomukset kaikki, mitä tää maailma on roskaa tuonut. Ja ihan niin kuin se Maaritin näky 25 vuotta aiemmin, niin se toteutui siinä. Hän vahvisti ja täytti sillä rakkauden hempöön. Maaritti on sanonut kerran. Mun kanssa on niin nykyään helppo olla. Niin se varmaan on. Kun Jeesus tulee oikein täyttää sydämen, niin sit on niin helppo olla vapaudessa. Ei oo. Ja että Jeesus vielä sanoo siinä hetkessä, että nyt jos tulee ilkeitä puheita, pahoja puheita, ilkeitä ihmisiä, ei ne pääse edes sun lähelle, kun se hänen kirkkauden pilvi nappaa ne pahat puheet hänelle. Hän ottaa ne vastaan, ne edes tuu ikänä mua kohtaamaankaan. Ja näin on kukaan nyt ollut. Mä oon saanut nyt kohdata semmosiakin ihmisiä, että mä ajattelin, että en omis voimis olisi ikänä voinut kohdata, ja ne on onnellisena itkevät, kun ne tapaa, kun mä kerron niille, että tämä on totta, Jeesus on totta, hän elää. Ja kun me rakastamme Jeesusta, koska hän on elämän ylläpitäjä antajana, silloin meillä on hyvä olo kaikin puolin. Ja kun hän oli siinä aikansa, mä en tiedä, 27 minuuttia, mutta kun tuntuu, että mä kerkesin niin paljon siellä nähdä ja kokia, että se ajallakaan ei ollut niin kuin mitä me ollaan siirrytty tänne aikaan. Ja sen verran vielä sanon, että mä pääsin sinne oven taakse noin metri ja se oli ihan kirkas se lattia. Se oli niinku semmoinen kulta ja siellä alla meni kristallimeri. Mä en päässyt kuin sen metrin verran, mutta sen verran ja siellä tuoksui saarnin ruusun tuoksu. Jeesus on saarnin ruusu. Meillä on kotona nyt tuoksunut tämä sama tuoksu monena päivänä. Saarnin ruusun tuoksu. Jeesus ei sanonut mulle mitään, että haluatko jäädä tai mitä. Hän sanoi, että mä saan jatkoajan ja tehtävän. Ja tehtävä on helppo. Kerro tästä kokemuksista muille. Ja tässä mä oon nyt tänäänkin. Kiitos Herralle, että saan olla kertomassa. Ja oon kertonut ja tuun kertomaan. Ja tahdon olla kuulijainen, koska kuulijaisuus on parempi uhri. Ja mä tapasin yhden vanhan veljen tuolla Kurikassa. Ja mä äsken JP:lle sitä sanonkin, että hän sanoi mulle niin mahtavan kannustavan lauseen. Hän tuli mun luokse ja mä kerron, että mä oon jatkoajalla. Ja mä en tiedä kauanko tää jatkoaika kestää. Niin hän sanoi, että se kestää tasan niin kauan kuin se on kuulija. Ja mä tahdon tehdä sen, mitä Jeesus pyytää, olla menemättä sinne, mitkä hän haluaa, että me ei ole, mitä hän haluaa olla. Ja näin se toimii. Ja mä oon siitä onnellinen, kun sain tulla vielä teille kertomaan. Mä oon joka ilta kiittänyt. Oon ollut kiitollinen jokaisesta päivästä ja aika on nyt lyhyt ja nyt on aika laittaa meidän jokaisen pois kaikki se, mikä estää perille pääsyä. Vain se, joka on Jeesuksen istuttamaa, vie perille. Toisinaan toi kuulee puhuttamaan, että kuolivuotella kerkiä tehdä vielä ratkaisuja parannuksia.
mulla sitä mahdollisuutta ei ollut. Se oli Salman nopea sekunnin ja se oli siinä. Että ei siihenkään voi tuudittautua, että lähdön hetki voi yllättää. Ja mulla on vielä täällä yksi Raamatun kohta, hebrealaiskirja 9.27. Ja niin kuin ihmisille on määrätty, että heidän on kerran kuoltava ja sen jälkeen tulee tuomio, Jumala on näin määrännyt. Jumala on antanut kaiken päivät ja tunnit, ja mikä on minunkin päivieni mitta. Ja meidän on jokaisen tehtävä henkilökohtaisesti tili Jumalan hetkittäin ja päivittäin. Kiitos paljon. Aamen.